Jos mä en osallistu siihen, niin mä annan ne avaimet sen haitallisen keskusteluun käymiseen jollekin muulle. Ja kyllä valitettava tosiasia on se, että no ehkä tämä kärjistyy niin kuin Twitterissä kaikista eniten. Ja myönnän kyllä, että omista henkilökohtaisista äänestäjistä, niin se ei ole semmoinen media, missä niin kuin suuri osa lappilaisista on. Se on varsin pieni joukko. Mutta siellä keskustelee poliitikot, siellä keskustelee toimittajat ja Twitterin ehkä suurin arvo itselle on se, että monista niistä keskusteluista, niin ehkä myös pidemmän jutun kautta, niin vaikka onkin kärjistänyt, niin päätyy sitten lehtijutuksi. Mm. Sen sijaan sitten Facebookissa kyllä, että jos seuraat poliitikkosivua, niin kyllä se on vähän niin kuin tyylikin tehdä, niin on erilainen. Ja siellä tehdään pidempiä ja analyyttisempiä postauksia, myös jaetaan omia blogikirjoituksia. Ja se on se kanava, missä näen ehkä, että eniten keskustan äänestäjiä kuin myös omia äänestäjiä tavoitan, että Facebookin kautta niin otan kuukaudessa sen 500,000–750,000 suomalaista kiinni. Ja onhan ne niin kuin huikeita lukuja, lukuja siellä. Ja kun mä itse ajattelen, että toi ajatus, niin kun se vie tarpeeksi pitkälle, niin se on vaikka se syy, miksi meillä on sotia. Et me ajatellaan, että koska muut, niin mekin. Joo, tämäkin voi pitää paikkansa. Mä nyt koen ihan, että tässä niin firestarterina ollaan, että ollaan sotia. Siis sotia, jos ajatellaan, että meidän moderni sota on se, että ihmiset puhuu toisistaan ikävästi internetissä, niin sillä mä laskisin sut siihen samaan niin kuin sotioiden joukkoon. Niin, mutta kyllä mä kuitenkin aina pyrin siihen, että en mä harrasta ad hominem argumentaatio. Joo, mä oon samaa mieltä, mutta että silti, sä et dissaa ihmisiä vaan niin kuin ihmisten, sillä, kun ihmisten mielipiteitä. Niin, joo mutta että tietyllä tavalla, jos argumentti sitä vaatii, niin musta tuntuu, että siinä verkkokeskustelussa mennään niin usein siitä, että mä ymmärrän, mitä sä sanot, mutta mä voin esittää sen sillä tavalla, että sä kuulostat tyhmältä. Niin kuin, että mä tiedän, että sä et tarkoita nyt täysin tätä, mutta kun mä esitän tämän asian tällä tavalla, niin sun argumentti se sinä vaikutatte tyhmältä ja tämä on se meidän poliittinen keskustelu, varmasti mitä me ja tietysti tämä on se, mitä politiikan veteraanit on myös kritisoinut, että tätä tahallista väärinymmärrystä on vähän suuntaan jos toiseenkin. Ja Twitter, aina kun olen pitänyt somekoulutuksia, niin olen sanonut, että se ennen kaikkea on sellainen media, et siihen lyhyen merkkimäärään, jos jätät mahdollisuuden tulla väärin ymmärretyksi, niin joku käyttää sen niin mahdollisuuden välittömästi. Mutta se, mikä mua on ahdistanut eniten, niin kuin, ja mun on aina helpoin kritisoida vihreitä, koska ne on ollut vähän niin kuin mun jengi, mutta mä muistan, Ville Niinistöllä oli yksi Facebook-status, joka alkoi sanoilla, nyt kun hallitus on päättänyt tyhmentää kansaa. Mm. Ja se liittyy koulutusleikkaukseen. Aivan. Ja sitten mä olin, että mä oon täysin samaa mieltä, että koulutusleikkaus on perseestä, mutta mä uskallan vetää vasemman kivekseni vetoa, että kukaan ei ole hallituksessa päättänyt, että tyhmennetään kansaa. Mm. Että se ei ole ollut se ajatus siinä. Ja sitten, niin kun, että se ahistaa mua politiikassa niin paljon, että no tietenkin ensin se, että kun mä olin naivina kasvanut siihen, että nämä on erilainen jengi ja näillä on erilainen meninki, niin paljastui, että niillä on ihan sama, mutta sitten kun tajusin, että se on kaikissa puolueissa ihan sama, että silloin kun tilanne sitä vaatii, niin mä esitän toisen tyhmässä valossa, että mä saan esitettyä oman argumenttini paremmin. Ja mun mielestä sä oot yksi parhaista siinä ja sä voit ottaa sen kehuna tai haukkuna, mutta mun mielestä sä oot yksi selkeimmistä toimijoista siinä ja mulle kysymys kuuluu, miten tolla toimintamallilla ajatellaan, niin mikä on sen endgame? Niin, tämä tietysti nyt tullaan niin kuin aika filosofisten kysymysten äärelle politiikassa. Että onko mun mielestä niin, sen että pitäisi olla enemmän filosofisia niin, kysymyksiä. Niin, että tarkoitus pyhittää keinot. Hmm. Ja se, että jos keskusta tällä hetkellä on menettänyt kannatusta 10%, josta suuri vuoto on tapahtunut esimerkiksi perussuomalaisiin, niin millä tavalla tämä vuoto tukitaan ja minkälaisia argumentaatiokeinoja käytetään ja miten otetaan se ihmisten luottamus takaisin, niin tässä voisi sanoa, että laskekaa jokainen siitä.